No niin, tässä ollaan tankilla justi apsin mittarilla, mutta oho, lähdössä radiolle, mutta ne moittii näitä ranskalaisia autoja aika paljon monessa paikkaa ja varsinkin tuo internetti on sellainen, että näitä sitten jaksetaan siellä haukkua. No, mä kävin kumminkin katsastamassa tämän auton ja siinä on nyt niin kuin tuomio. Siinä on tuomio. Valaisimet ja sähkölaitteet. Takavalo ei toimi. Vasemmalla takana sisempi. Korjattavaa. No joo, Citycathan nyt tietysti on tunnettuja näistä sähköprobleemista, mutta tuon ihan polttimovika. Kävin Finn-katsastuksella Alajärvellä. Yleensä käyn Evijärvellä, mutta nyt kävin Alajärvellä. Että siinä se surkea sitikka nyt sitten on. Tää on nyt toinen sitikka mulla, mitä mulla on. Ja kyllä ihan niin kuin hyvällä meiningillä mennään eteenpäin. 327 ja risat siellä on mittarissa, että vielä sillä toivottavasti olisi paljon kilometrejä myös edessäpäin. Mutta tässä tämmönen ennen kuin töihin lähden, niin tällainen pieni väliaika huomautus, että uskaltaako ostaa ranskalaisen auton. Mä sanoisin kyllä, että uskaltaa. Siksi toisekseen tähän ei muuten maksa mikään varaosakaan paljoa mitään. Tää on erittäin halpa ylläpitääkin tämä auto. Mutta minä menen radiolle. Palaamme Astialle.